Hei ja tervetuloa mukaan Yrityssankari-koulutustallenteen pariin. Mun nimi on Rakkolaisen Mari ja mä toimin nuorten yrittäjyys- ja talousnytissä yrittäjyysosaamisen asiantuntijana. Ja mun vastuulla on nyt muun muassa tämä Yrityssankari-materiaali. Lähdetään heti liikkeelle. Tämän päivän koulutuksessa käydään läpi ensinnäkin se, että mikä on nuorten yrittäjyys ja talous. Nyt mä kerron, keitä me ollaan ja minkälaista tukea me opettajille annetaan. Ja sitten katsotaan vähän, että miten se yrittäjyyskasvatus ja opetussuunnitelma sopii yhteen. Eli minkälaisia opetussuunnitelman tavoitteita Yrityssankari toteuttaa. Ja sitten siirrytään ihan sinne sisälle materiaaliin, eli käydään läpi Yrityssankarin sisältöä ja sitten miten sitä ohjelmaa käytetään siellä koulun arjessa. Tässä nyt pääosin ne aiheet, joita tänään käydään läpi. No ensin muutama sana Nytistä. Eli Nyt on järjestö, joka tuottaa talousosaamista, työelämäintoa ja yrittäjyystaitoa kouluille ja opettajille ja oppilaille. Me ollaan voittoa tavoittelematon järjestö ja tarjotaan näitä kolmikärjen materiaaleja teille kouluun käyttöön. Me ollaan jo aika iso järjestö, meillä on noin 70 henkilöä töissä ja melkeinpä 200 kausityöntekijää tuolla yrityskylissä. Ja meidän materiaaleja ja palveluita hyödynnetään Suomenniemellä laajasti, eli ihan tuolta Lapista Ahvenanmaalle asti. Ja meillä on myös asiantuntijaverkosto, joka palvelee teitä ympäri Suomen. Eli tuossa näette, meillä on 13 alueellista toimistoa, josta saatte sit apua meidän palveluiden käytössä, jos tarvitte. Muuhun saa aina olla totta kai yhteydessä, jos tulee kysymyksiä Yrityssankarista, mutta meillä on myös tuolla alueilla aktiivisia aluetoimijoita, jotka voi tulla vaikka sinne teidän koululle auttamaan, jos tarvitte siellä paikallisesti apuja. Sitten me ollaan myös osa laajaa kansainvälistä perhettä. JA Worldwide on meidän kattojärjestö maailmanlaajuisesti. On ollut toiminnassa yli 100 vuotta. Maailmassa yli 100 maata kuuluu jäsenjärjestönä siihen. Ja ehkä meidän lähin yhteistyö Suomen Nytillä on tuonne Eurooppaan ja ehkä sieltäkin vielä Pohjoismaihin ja Baltian maihin tehdään paljon yhteistyötä ja opitaan toisiltamme. Siinä näkyy meidän palvelupolku, eli tulee olemaan voimassa siis lukuvuonna 26-27. Ja sieltä voitte katsoa, löytyisikö jotain muitakin palveluita, mitä voisitte ehkä käyttää. Uutuutena voin mainita, että tuonne alkuopetukseen on tullut Yrityskylä Mini. Eli jos teillä on myös alkuopetusta, niin kannattaa käydä tutustumassa siihen. No sitten ihan muutama sana siitä, miten yrittäjyyskasvatus ja opetussuunnitelma sopivat yhteen. Et jos katsotaan Yrityssankarin osalta, niin Yrityssankarissa toteutuu hyvin pitkälle todella useat opetussuunnitelman laaja-alaisen osaamisen tavoitteet. Eli Yrityssankarissa ytimessä on se taitojen harjoittelu. Totta kai siinä samalla tiedot karttuu erinäisistä asioista, mutta kyllä keskiössä on se laaja-alaisen osaamisen harjoittelu. Ja toki siellä on se L6, työelämä- ja yrittäjyyteen liittyvät laaja-alaiset osaamiset, mutta kyllä Yrityssankarin matkan aikana niin harjaantuu hyvin, hyvin laajasti ne eri L:ien tavoitteet. Ja totta kai myös oppiainekohtaisia tavoitteita toteutuu Yrityssankarin aikana. Tuossa on nyt listattu esimerkiksi, minkä aineiden oppiainekohtaisia tavoitteita Yrityssankarin matkan aikana harjoitellaan. Mulla on tässä tämmöinen dia, mihin on koottu noin laaja-alaiset tavoitteet, eli kaikki ne 7 L:ää, mitä opetussuunnitelma tällä hetkellä sisältää. Ja tässä näette nyt boldattuna ne tavoitteet, joita Yrityssankarin matkan aikana harjoitellaan. Kuten huomaatte, niin niitä on kaikkien tuolla L:ien kohdalla, että siellä hyvin laajasti harjoitellaan näitä erilaisia taitoja.
Sitten ehkä viimeiseksi vielä näistä tavoitteista, niin yrittäjyyskasvatusta on määritelty monella erilaisella tavalla. Tässä on nyt ehkä yksi määritelmä, mikä sopii Nytin-materiaaleihin erittäin hyvin. Eli yrittäjyyskasvatuksessa niin sen oppijakeskeisyys on tosi tärkeää. Eli näiden materiaalien avulla me siirretään sitä painopistettä siellä oppimisessa sinne oppilaan puolelle. Eli perinteisesti opettaja yleensä ideoi ja suunnittelee, mitä oppitunneilla tehdään. Hän valitsee toteutettavat ideat, työskentelee sinnikkäästi ja panee itsensä likoon. Harjoittelee vuorovaikutusta ja yhteistyötaitoja ja esiintymistä ja niin edelleen. Mutta tässä yrityssankarissa tämä ajattelu on haluttu kääntää toisinpäin. Eli oppilas tekee sen suurimman työn. Kaikki lähtee liikkeelle oppilaiden ideoista. He lähtevät suunnittelemaan, miten he toteuttavat sen oman mielenkiinnon kohteensa ja ideansa. Ja he harjoittelevat näitä tärkeitä taitoja, vuorovaikutusta, ideointia, esiintymistä, mielipiteiden esittämistä, verkostoitumista, vastuunottamista. Eli yhdellä kertaahan kaikki ei tietenkään siirry sinne oppilaan puolelle ja opettaja on koko ajan siellä taustalla tukemassa ja auttamassa ja sparrailemassa, mutta kyllä yrittäjyyskasvatuksessa oleellista on myös se, että opettaja ottaa pienen taka-askeleen ja antaa niiden lasten ideoida ja toimia. Siinä ehkä nyt lyhyesti se, mitä yrittäjyyskasvatus on ja miten se vastaa meidän opetussuunnitelman tavoitteisiin. Sitten siirrytään yrityssankarin sisältöön ja käyttöön ja käydään ensin läpi se materiaali, miltä se näyttää ja mitä se on syönyt. Eli yrityssankari on mukaansa tempaava ja toiminnallinen oppimateriaali alakoulun 4-6-luokkalaisille. Toki sitä ehkä suurin osa toteutuksista tehdään 5. luokalla. Tämä sopii hyvin materiaaliksi ennen sinne yrityskylään menemistä, koska täällä on paljon yhteneväisiä kohtia sen yrityskylän kanssa. Laajuus on noin 10-20 oppituntia. Sitä on aika vaikea määritellä, koska sitten kun ne lapset alkaa touhuamaan sen oman harjoitusyrityksen parissa, niin aikaa voi vierähtää kyllä reilusti yli toi 20 oppituntia, mutta sen saa myös puristettua pienempään. Ja siellä siis harjoitellaan niitä tärkeitä tulevaisuuden työelämätaitoja ja sitten päästään oikeasti kokeilemaan omaa osaamista ja taitoja myyntitapahtumassa, johon tämä yrityssankarimatka huipentuu. Siinä on painettu opettajan opas ja oppilaan tehtäväkirja. Ne lähetetään teille suoraan koululle, kun teette sen tilauksen meidän opeportaalin kautta. Ja kaikki siis täysin maksutta. No, tämä yrityssankari on ollut olemassa nyt 2 lukuvuotta ja me ollaan päästy myös kyselemään sekä lapsilta että opettajilta, että miltä se materiaali tuntuu. Ja oppilaat on kyllä tosi innostuneita siitä. Että kyllä siellä nousee siellä oppilaiden vastauksissa se, että päästään tekemään yhdessä jotain sen oman innostuksen ympärillä. Eli oppilaat mieltää tämän niin kuin hyvin erilaiseksi kuin, perinteinen oppiminen. Ja monta kertaa sieltä tuleekin sellaisia kivoja menestystarinoita nimenomaan ehkä sitten niiltä oppilailta, jotka ei sitten siinä ehkä perinteisessä opetuksessa tai oppimisessa ole päässeet loistamaan, niin sitten tässä he yhtäkkiä puhkeaakin kukkaan. Ja tuossa on vielä käyty vähän erilaisia asioita. Me kysytään, siellä on sellainen alku- ja loppukysely, missä me kysytään oppilailta, että mitä ne on oppinut tämän matkan aikana, ja me vertaillaan niitä tuloksia. Ja tuossa näette muutaman kysymyksen, jota siellä kysytään. Esimerkiksi tiedän, missä asioissa olen hyvä, niin miten tuon matkan aikana oppilaat on vastannut siihen, että aika kivoja lukuja noin vaaleanvihreällä palkilla olevat on vastauksia, joissa on vastattu 4-5. Eli että tunnen ja tiedän omat vahvuuteni oikein hyvin. Ja myös siellä on toi epävarmuuden sietäminen, eli resilienssi on
matkan aikana kasva. No sitten tuossa on vielä dialle koottu vähän opettajien palautetta, minkälaista palautetta me ollaan opettajilta saatu. Ja aikaa se vie, koska yleensä oppilaat innostuu tästä, mutta sitten palaute oppilailta opettajilla on ollut kyllä tosi positiivista, että ihan toistaa sitä palautetta, mitä me ollaan oppilailta saatu. Ja totta kai just toi, että erilaiset oppijat, erilaiset vahvuudet pääsee tässä näkyviin, koska ne oppilaat pystyy työskentelemään jonkun sellaisen asian ympärillä, mikä niitä itseä kovasti kiinnostaa. No miten yrityssankaria sitten voi toteuttaa? Sitä voi toteuttaa ihan osana eri oppiaineiden opetusta, eli oppiaineisiin integroiden. Esimerkiksi Lappeenrannassa kaikki viidesluokkalaiset käy läpi yrityssankarimateriaalia. Tällaisia toteutuksia on muissakin kunnissa. Ja sitten siellä järjestetään Lappeenrannassa sellainen yhteinen loppuhuipentuma kaikille oppilaille, missä ne pääsee sitten harjoittelemaan niitä myyntitaitoja ja vuorovaikutustaitoja asiakkaiden kanssa. No sitten tämä voi olla monialainen kokonaisuus. Teillä on varmaan kokemusta MOK-viikoista tai MOK-päivistä. Sinne sopii yrityssankarit. Toki siinä se pitää vetää sitten aikamoisella vauhdilla läpi, että ehkä ei ihan parhaisiin tuloksiin päästä siinä. Mutta ehkä kaikkein parhaiten se sopii valinnaiskurssiksi. Eli se voisi olla koulun yksi valinnainen. Ja tämä on se toimintatapa, joka on niin kuin yleisin tällä hetkellä Suomen kouluissa ja on superhelppo ratkaisu, koska silloin se aika riittää hyvin myös sitten sen yrityksen pyörittämiseen ja niiden tuotteiden tai palveluiden toteuttamiseen. No tuohon diaan on koottu vielä nuo yrityssankarin oppimistavoitteet. Toki omien vahvuuksien tunnistaminen, siitä lähtee koko juttu, missä asioissa mä oon hyvä, missä mulla on osaamista. Pitää asettaa tavoitteita omalle harjoitusyritykselle, pitää suunnitella sen tekemistä. Et ei suoraan tekemiseen hyppääminen ei yleensä ole kyse hyvä vaihtoehto, vaan pikkasen pitää aina etukäteen suunnitella. Ja totta kai halutaan, että nämä lapset jo tutustuu siihen paikalliseen yritystoimintaan. Sitä kautta, että opettaja voi kutsua oppitunnille yrittäjiä kertomaan yrittäjyystarinansa, sparrailemaan näitä nuoria eteenpäin. Voitte tehdä yritysvierailuja. Meillä on monta hyvää esimerkkiä siitä, että paikalliset yritykset on halunnut tukea näitä lapsia siinä yritystoiminnassa. Antavat esimerkiksi ylijäämä raaka-aineita heille käyttöön tai muulla lailla sponsoroivat tätä lasten yritystoimintaa. Totta kai sitten resilienssi kasvaa ainoastaan sillä lailla, että kokee vähän vastoinkäymisiä. Eli kaikki epäonnistumiset ja mokat on lahjoja ja niistä voi oppia. Ainakin sitä, että kun sä yrität uudelleen, niin sä voit selvitä niistä hankaluuksista. Ja se on se tapa, millä resilienssi kasvaa. Eli et hanskat ei lennä heti tiskiin, että tuli vastoinkäymisiä, että nyt mä en enää yritä, vaan niistäkin selvitään uudelleen yrittämään. Ja toki opetaan sitten sosiaalisia taitoja, ryhmäytymistä, kuluttajataitoja, kestävää kehitystä ja vastuullisuutta. Lapset on äärettömän tietoisia siitä, että yritystoiminnassa pitää ottaa huomioon myös vastuullisuusteemat ja ottavat näitä asioita hienosti huomioon ja selvittelevät taustoja. Siinä ehkä niin kuin, hyvin lyhyesti se, millaista palautetta me ollaan saatu ja minkälaiset ne tavoitteet on. Nyt me voitaisiin siirtyä sitten siihen vaiheeseen, että miten te saatte tilattua nuo materiaalit koululle, jos päätätte ottaa yrityssankarin käyttöön. Ja tilaaminen tapahtuu Nytin Ope-portaalissa. Te saatatte siellä jo olla. Siellä tapahtuu siis myös tuo yrityskyläilmoittautuminen. Mutta jos joku ei ole siellä käynyt, niin tuossa on vielä tuo osoite. Eli ope.nuortennyt.fi selaimeen laitatte. Ja sitä kautta pääsette aloitussivulle, jossa näkyy tämmöinen näkymä, mikä tuossa kuvassa. Ja jos te olette jo rekisteröitynyt sinne yrityskylää varten, niin teidän ei tarvitse uudelleen rekisteröityä, te vaan otatte sitten yrityssankarin sieltä käyttöön. Mutta jos olette ensimmäistä kertaa menossa, niin painatte tuosta sinisestä rekisteröidy ja
laitatte sinne koulun sähköpostiosoitteen ja sen jälkeen Ope-portaalilta tulee teille viesti otsikolla "Kiitos rekisteröitymisestä" ja siinä on mukana numerokoodi, jolla te pääsette sitten eteenpäin. Kun teillä on selain auki edelleen tuossa samassa jamassa, niin sinne te liitätte sen koodin ja sitten pääsette eteenpäin luomaan itsellenne salasanan ja tunnuksen tonne. Eli luotte sinne oman tilin. Ja sen jälkeen, kun te olette kirjautunut sisään, niin te valitsette, siinä tulee tuollainen musta näkymä, josta te valitsette tuon luokat-välilehden, joka on tuossa sinisellä ympyröity. Ja sieltä te kirjaatte ylös, että mille luokalle te haluatte ottaa Yrityssankarin käyttöön, kuinka paljon teillä on oppilaita, eli kuinka monta tehtäväkirjaa te haluatte. Tätä kautta siis tehdään se tilaus. Ja kuinka monta opeopasta, jos teillä on joku toinen opettaja siinä mukana, harjoitatte vaikka yhteisopettajuutta, niin voitte tilata samalla 2 opettajanopasta koululle. Ja kun te olette sitten ilmoittanut nämä kaikki määrät siellä Ope-portaalissa, niin ne materiaalit toimitetaan postitse suoraan koululle opettajan ilmoittaman oppilasmäärän mukaan. Eli sinne tulee juuri oikea määrä niitä tehtäväkirjoja ja opeoppaita. Tähän toimitukseen menee noin 1–2 viikkoa, kannattaa varata siihen, että ajoissa kannattaa olla liikkeellä tilaamassa. Eli noin tehdään tilaaminen ja nyt sitten katsotaan pikkasen, että mitä se itse materiaali on syönyt. Eli lähdetään sille Yrityssankari-matkalle hetkeksi. Tässä diassa näette ne oikeastaan 10 teemaa, mitkä tonne oppimateriaaliin on sisään rakennettu. Siellä on keltaisella merkitty noin alku- ja loppukysely. Eli tässä kohtaa haluan teitä vielä muistuttaa siitä, että on tosi tärkeää, että te ohjaatte ne oppilaat vastaamaan siihen alkukyselyyn. Se on siis monivalintakysymyksiä, tosi nopea vastata. Ja sitten siellä lopussa myös muistatte, että he vastaisivat siihen loppukyselyyn. Me ollaan suhteellisen hyvin saatu näitä vastauksia, erityisesti tuohon alkukyselyyn, eli siinä vaiheessa muistetaan vastata, mutta sitten se loppukyselyn vastanneiden määrä laskee tosi paljon. Eli pyytäisin teitä muistuttamaan niitä oppilaita, että käyvät vastaamaan siihen loppukyselyyn. Mä kerron niistä vielä tarkemmin, että miten niihin pääsee, mutta tärkeää tässä kohtaa jo muistuttaa teitä. Mutta joo, sitten lähdetään. Ensimmäisen teemana on vahvuus ja siellä täytetään semmoisia ystäväkirjoja. Eli jokainen ensin täyttää itsestään ystäväkirjasivun tai aukeaman ja sitten laitetaan ne ystäväkirjat kiertoon ja kaverit saa myös kertoa niistä sun osaamisista ja vahvuuksista. Sitten toisessa teemassa lähdetään jo ideoimaan, että mikä se yritys voisi olla. Lähdetään hakemaan sitä yritystiimiä erilaisten harjoitusten kautta ja sitten jo teemassa 3 lähdetään ideoista toteutukseen ja lähdetään toteuttamaan semmoista asiakaskyselyä, että nyt meillä olisi tämmöinen idea, olisiko kukaan asiakas tästä innostunut, että saataisiin myös sitten ostajia tai asiakkaita tälle meidän tuotteelle tai palvelulle. No sitten lähdetään miettimään teemassa 4 raha-asioita, eli siellä käydään budjettia, mietitään hinnastoa ja hinnoittelua, minkä hintasta tuotetta tai palvelua me lähdetään tässä rakentamaan. Ja sitten lähdetään tietenkin rakentamaan brändiä, miettimään yrityksen logoa, tekemään myyntipuhetta teemassa 6 ja markkinointia, eli tehdään slogania ja mainosta sitten 5, 6 ja 7 teemoissa. Ja sitten 8. teema onkin jo, että kun alkaa olla kaikki valmista, niin lähdetään valmistautumaan siihen myyntitapahtumaan, johon siis koko Yrityssankarin matka tähtää. Ja sitten toteutetaan myyntitapahtuma ja sen jälkeen sitten mietitään, mitä kaikkea oppia meille jäi tästä matkasta. Siellä on itsearviointia ja vertaisarviointia ja vähän reflektointia, että miten meni ja mitä me opittiin. Ja se loppukysely on yksi tärkeä osa tätä lopun arviointia. Tässä vielä
muistutus siitä alku- ja loppukyselystä, eli oppilaat pääsee helposti niihin noiden QR-koodien kautta. Eli jos sallitte sen hetken, että käyttävät esimerkiksi omia mobiililaitteitaan tai jos teillä on koulun esimerkiksi pädit käytössä, niin niillä voi tämän kyselyn helposti toteuttaa. Siellä on toki selain-osoitekin, eli voivat myös niin kuin tietokoneella tehdä nämä alku- ja loppukyselyt. Mutta tämä on todella meille tärkeää, koska näiden avulla me osoitetaan taas sitten meidän rahoittajille se, että meidän kannattaa tehdä näitä materiaaleja. Näiden avulla lapset oppii tärkeitä asioita ja sillä me saadaan taas varmistettua se, että me pystytään teille kouluille, opettajille tuottamaan näitä materiaaleja ilman että koulut joutuu niistä maksamaan. Että nämä tuotetaan maksutta teille, mutta toki kaiken tekeminenhän tässä maailmassa maksaa, niin meidän pitää hankkia sille rahoitus. Ja tämän takia tämä vaikuttavuuden osoittaminen on meille tärkeää. No, yrityssankareissa on mukana hahmot, jotka kulkee läpi koko ton tarinan mukana ja nämä hahmot on käynyt tämän yrityssankarimatkan jo edellisinä lukuvuonna läpi, eli ovat jo kokeneita harjoitusyrittäjiä. Ja siellä seikkailee Paju ja Jamal, joilla molemmilla on ollut tällainen harjoitusyritys ja ne jakaa niitä omia kokemuksia sit matkan varrella. Sitten siellä on vielä toi robottiapuri, joka sitten on tämmöinen käsitehirmu ja avaa näitä erilaisia käsitteitä, mitä matkan varrella tulee vastaan. Ja Jamal on ollut palveluyrittäjä. Hän on ollut yksinyrittäjänä, jolla on ollut yritys nimeltä Walkbody. Ja se on tarjonnut koiran ulkoilutusta naapureille. Ja Paju on taas ollut tuoteyrittäjä. Heillä on ollut tiimin kanssa Lintulinna-niminen yritys, joka valmistaa linnunpönttöjä. Ja Paju ja Jamal on semmoisia kavereita, joihin oppilaat sit törmää myös yrityskylässä, eli sitten 6. luokalla, niin nämä samat tyypit seikkailee siellä yrityskylämateriaaleissa, niin tässä on tämmöinen jatkumo rakennettu näiden materiaalien välille. No sitten jos katsotaan ensin oppilaan tehtäväkirjaa, siellä on paljon erilaisia tehtäviä, siellä on yksilötehtäviä, tiimitehtäviä, siellä on toiminnallisia tehtäviä. Ja erilaisia taitoja harjoitellaan näissäkin tehtävissä. Haetaan tietoa, ideoidaan, ratkotaan ongelmia, suunnitellaan, tehdään päätöksiä, tehdään yhteistyötä myös koulun ulkopuolella. Ja tämä tehtäväkirja on oikeastaan olemassa siksi, että sinne dokumentoidaan niitä tuloksia. Eli jos tiimikin, mitä ne tekee, vaikka yhdessä tekevät logon, niin sitten se piirretään tai valokuvataan ja liimataan tänne. Eli tämä on tavallaan sellainen muisto siitä matkasta sit niille oppilaille, että mitä kaikkea ne on sitten tehnyt sen matkan aikana. No, jokainen teema siellä oppilaan kirjassa alkaa tavoitteiden asettamisella ja päättyy itse arviointiin. Eli jokaisessa teemassa päästään jo arvioimaan sitä omaa oppimista ja etenemistä. Ja nuo tavoitteet löytyy aina tuollaisesta laatikosta sieltä teeman aluksi. Siellä on noin 3 tavoitetta, jotka on sanallistettu oppilaille ymmärrettäväksi. Tulevat totta kai sieltä opetussuunnitelmasta, mutta ei opetussuunnitelmatekstiä tässä kohdin käytetä, vaan ne on sanallistettu oppilaille sopivaksi. Ja sitten siellä lopussa he pääsee sitten arvioimaan 5-portaisella asteikolla, että miten ovat onnistuneet näitä tavoitteita saavuttamaan teeman aikana. Sitten siellä on jokaisessa teemassa on myös kotitehtäviä. Niitä ei ole pakko teettää, jos tuntuu, moni opettaja on sanonut, että valinnaiskurssilla ei yleensä kotitehtäviä anneta. Mutta nämä on sillä lailla erilaisia kotitehtäviä, että näiden tarkoitus on ottaa ne kotijoukot mukaan tähän tekemiseen. Yleensä lapset innostuu kuitenkin yrityssankarista niin paljon ja siitä harjoitusyrityksestä, että tämä jossain määrin valuu sinne kotiin tämä tekeminen, tai ainakin ne jutskailee paljon siellä asioista, niin nämä kotitehtävät on rakennettu niin, että otetaan ne kotijoukot mukaan. Eli kysytään vaikka niiden mielipidettä logosta tai tehdään niille asiakaskysely, että kiinnostaisiko tämmöinen tuote tai palvelu. Eli näiden tarkoitus on ottaa se kotijoukot kannustavalla tavalla mukaan tähän tekemiseen. Helpottaa myös teidän opettajien työtä. No sitten siellä on pari animaatiota siellä tehtäväkirjassa.
Niihin pääsee helposti linkistä tai sitten lukemalla sen QR-koodin, mikä siellä opettajan oppaassa on. Se löytyy myös oppilaan tehtäväkirjasta. Siellä alussa on animaatio yrityssankarimatkan vaiheista, eli käydään kaikki nuo teemat läpi, mitä missäkin vaiheessa tapahtuu, niin teidän on helppo esimerkiksi valinnaiskurssin aluksi kertoa niille oppilaille tämän animaation avulla, että mitä tämän kurssin aikaan tapahtuu, mitä me tehdään eri vaiheissa. Ja sitten siellä on toinen animaatio, joka on siellä, olisiko se teemassa 8, jossa autetaan valmistautumisessa siihen myyntitapahtumaan. Eli siinä käydään läpi ne kaikki tärkeät asiat, mitä pitää huomioida, kun se myyntitapahtuma lähtee. Mutta näitä kannattaa käyttää, näitä animaatioita. Ne on kivoja, lapset tykkää niistä. Nyt me ei kerätä käydä niitä läpi, mutta käykää katsomassa sitten, kun saatte materiaalia. No sitten jos siirrytään opettajan oppaaseen, niin siellä on aika tarkasti käyty läpi noi laaja-alaiset ja oppiainekohtaiset oppimistavoitteet. Eli jos haluatte tarkemmin käydä vielä läpi sitä, että minkälaisiin tavoitteisiin yrityssankari vastaa ja mitä laaja-alaisen osaamisen tai oppiainekohtaisia tavoitteita siellä käydään läpi ja harjoitellaan, niin siellä on aika tarkasti käyty läpi ne. Sitten siellä on paljon ohjeita harjoitusyrityksen käytännön järjestelyihin, joita käydään nyt tässäkin koulutuksessa läpi. Siellä on ohjeet oppituntien etenemiseen, siellä on opetuskeskusteluita, siellä on toiminnallisia tehtäviä, keskeisten käsitteiden avauksia. Sitten siellä on keskusteluehdotuksia teemojen kuvista ja sitten siellä on tehtävien vastauksia. Kaikkiin tehtäviinhän ei ole vastauksia, koska suurin osa näistä tehtävistä liittyy siihen harjoitusyritykseen, mitä ne lapset rupeaa perustamaan, niin siellähän oikeita vastauksia ei ole. Mutta jos siellä on oikeat vastaukset, vaikka jotain laskutehtäviä siellä taitaa olla, niin niihin on annettu sit opettajille oikeat vastaukset. No opettajille tavoitteet on tietenkin sanallistettu hiukan eri tavalla, eli siellä löytyy nyt sitä OPS-kieltä, eli näette tarkasti, mitä kohtia siellä opetussuunnitelmassa nyt tavoitellaan. Sitten siinä kerrotaan myös, jos tarvii ottaa oppitunnille jotain materiaaleja mukaan, eli teette jotain toiminnallista, mihin tarvii jotain lisämatskua, niin siinä kerrotaan myös ne siinä aluksi. Sitten siellä on isoja kuvia, missä tapahtuu erinäisiä asioita. Tuolla yrityssankarin toimintapaikoilla, niin niihin on sitten annettu teille avauksia ja keskusteluehdotuksia, että mistä asioista niissä kuvissa voi keskustella. Lapset tykkää pongata, siellä on paljon sellaista sarjakuvamaista pientä erilaista yksityiskohtaa, mitä on kiva pongailla sieltä kuvista yhdessä oppilaiden kanssa, niin niihin on sitten keskusteluehdotuksia annettu teille. Ja käsitteistä on avauksia tarkemmin ja opetuskeskusteluaiheita annettu teille opettajille. Eli kuka voi olla vaikka yrittäjä, mikä on yritys, niin erilaisten keskustelujen kautta voi lähentyä näitä ja niistä on annettu teille ideoita. Et oppilaan tehtäväkirjassa ne on paljon lyhyemmin avattu nuo käsitteet, mutta niitä voi sitten siinä oppitunnin aikana käydä keskustellen läpi. Siinä oli oikeastaan ne asiat, mitä mä meinasin käydä tuosta materiaalista läpi, ja nyt voitaisiin siirtyä sitten niihin käytännön asioihin, jotka yrityssankarin matkalla on tosi tärkeitä. Me Nytissä toivotaan, että nämä harjoitusyritykset perustetaan tiimeissä. 2-4 oppilaan tiimit on hyväkokoisia, ja siksi suositellaan tätä, että tiimityöskentely on kuitenkin siis yrittäjyystaitojen ytimessä. Eli vaikka sä olisit yksin yrittäjä, niin sun pitää osata verkostoitua ja toimia tiiminä, työskennellä. Niin sen takia me toivotaan, että ohjaatte lapsia perustamaan ne yritykset tiimeissä. No miten sitten nuo tiimit rakentaa? Siihen on monta eri tapaa. Te tunnette ehkä ne oppilaat paremmin ja osaatte arvioida, että miten tiimi kannattaa tässä ryhmässä muodostaa. Mutta sen voi tehdä niin, että esimerkiksi kartoittaa, että jos siellä on useampi oppilas, joka on kiinnostunut vaikka jonkun leivonnaisten tekemisestä, laittaa ne samaan tiimiin.
Eli yrittää niiden liikeideoiden perusteella rakentaa niitä tiimejä. No totta kai voi mennä niin, että oppilaat itse saa päättää ne tiimit. Ja ne voi jakaa ihan monilla eri tavoilla. Teillä on varmasti tästä niin kuin parempaa kokemusta ihan itsellänne siitä, että miten ne kannattaa siinä teidän omassa ryhmässä jakaa. Ja toki harjoitusyrityksen voi perustaa myös yksin. Joskus näille valinnaiskurssille tulee esimerkiksi oppija, joka sanoo, että hänellä on nyt tämmöinen liikeidea ja hän haluaa tätä tehdä, eikä välttämättä kaipaa siihen muita ympärille, eikä ehkä löydy muita innostuneita, niin toki se voi myös tehdä yksin. Mutta silloin kannattaa ohjata myös niin kuin tämä lapsi verkostoitumaan jotenkin ja saamaan apua, sparria jostain esimerkiksi paikallisesta yrityksestä tai näin. No rahasta. Yleensähän yritystoimintaa tarvitaan alkupääomaa ja näin usein niin kuin ajatellaan, että esimerkiksi raaka-ainehankintoihin tai koneiden laitteiden hankintoihin niin tarvii olla alkupääomaa, mutta me tiedetään, että meillä on maksuton peruskoulu ja on vaikea ehkä sieltä kotijoukoilta sitä alkupääomaa pyytää, niin on myös mahdollista perustaa se harjoitusyritys ilman alkupääomaa. Silloin se useimmiten on palveluyritys, jossa harvemmin tarvii sitä raaka-aineita. Tai sitten voitte tehdä yhteistyötä paikallisen yrittäjäjärjestön kanssa. Meillä on hyviä esimerkkitapauksia esimerkiksi Hämeenlinnasta, että paikallinen yrittäjyysjärjestö on sponssannut sitten näitä yrityssankariryhmiä ja antanut heille jotain pientä alkupääomaa, että päästään niitä raaka-aineita hankkimaan. Eli voi myös olla yrityssankareilla ulkopuolinen sponsori. Se voi olla jonkun vanhempi, se voi olla jonkun tuttu, joka haluaa siis sponsoroida heitä. Mutta tietysti siinäkin vaiheessa pitää miettiä sit se, että onko se sponsorointi vastikkeellista vai vastikkeetonta. Eli haluaako tämä sponsori sitten ehkä mahdollisista tuloista, yrityksen tuloista sen sponsoroinnin takaisin vai onko se lahjoitus, jolla hän niin kuin haluaa vaan tukea näitä nuoria yrittäjiä. Monia malleja on tässä olemassa, että välttämättä ei tarvitse sieltä kotijoukolta sitä rahaa kerätä. Mutta sitten jos sitä rahaa kerätään, niin aina se voitonjaosta sopiminen on tosi tärkeää. Eli ketkä sitten saa ne voitot, jotka se yritys kenties tekee. Ja myös tämä on hyvä sopia oppilaiden kanssa. Meillä on esimerkkejä siitä, että käytetään ne voitot vaikka luokan yhteiseen hyvään, johonkin luokkaretkeen tai johonkin kivaan tapahtumaan, mikä järjestetään yhdessä, mennään vaikka pizzoille tai jotain. Tai saako jokainen yrityssankariyritys käyttää ne ansaitsemansa tuotot itse. Tämä on hyvä sopia etukäteen, että se ei tule kellekään yllätyksenä. Kaikenlaisia malleja on käytössä, mutta hyvä asioista kuitenkin sopii etukäteen, että jokainen tietää, mihin ne rahat sitten lopussa käytetään, niin ei tule mitään epäselvyyksiä siitä. No, tämä koko yrityssankarimatka tavallaan niin kuin, päättyy sitten sellaiseen myyntitapahtumaan, ja se on se oikeastaan se lapsille se sellainen huipennus, koska siellä nämä lapset pääsee sitten oikeasti myymään niitä omia tuotteita tai palveluita ja kokeilemaan niitä omia myyntitaitoja, harjaantumaan siinä vuorovaikutustaidoissa. Ja on monia eri tapoja järjestää myyntitapahtumaa. Se voi pitää ihan omassa luokassa, oman ryhmän kesken, kutsua vaikka vanhemmat sinne asiakkaiksi tai koulun muita oppilaita. Voi olla koulu joku yhteinen tapahtuma, minkä yhteydessä voi järjestää tällaiset myyjäiset. Sitten meillä on esimerkkejä myös siitä, että eri koulut on yhdessä organisoinut isomman myyntitapahtuman sitten esimerkiksi johonkin paikalliseen kauppakeskukseen. Nämä kauppakeskukset ottaa todella mielellään näitä lapsia sinne vastaan, ihan siis eivät vaadi siitä mitään korvauksia, vaan sehän on heille vaan niin kuin hyvää mainosta kauppakeskukselle, kun siellä on lapsia myymässä. Ja nämä on aika huikeita. Mä oon käynyt vierailemassa tuolla Espoon Sellossa on ollut tämmöisiä, niin siinä kyllä ei voi muuta kuin ihailla niitä lapsia, kun ne käy sieltä ihan niin kuin ventovieraita hakemassa
ohikulkijoita käytäviltä, että tuuppa kattoo, meillä on tuolla myynnissä tätä ja tätä, että tuu maistamaan tai tuu kattoo ja tekemään ostoksia. Että nämä on kyllä huikeita nämä myyntitapahtumat ollut, missä mä oon päässyt vierailemaan. Yrityssankarimateriaali toimii ilman tätä myyntitapahtumaa, mutta kyllä se on lapsille semmoinen huipennus, että ne pääsee oikeasti muutaman kolikon myös useimmiten ansaitsemaan siellä, niin siinä saa niin kuin palkinnon siitä tehdystä työstä. No millaisia on sitten ne toteutuskelpoiset yritysideat, koska tämähän on se monelle hankala vaihe, tämä alun pohdinta siitä, että no mitä me nyt sitten ruvetaan tekemään. Ja tarkoitus ei siis ole se, että opettaja keksii eri yritysideoita ja sitten sieltä valitaan, vaan kaikkein parhaat toteutukset tulee siitä, että ne lapset pääsee tekemään jotain sellaista, mistä ne on itse muutenkin innostuneita. Eli joku semmoinen oma intohimon kohde, niin miten sillä voisi tuottaa arvoa muille. Siitä kannattaa lähteä liikkeelle. Mutta jos nyt yleisimpiä esimerkkejä tuo, että mitä lapset tekee näissä yrityksissä. Siellä on paljon leipomuksia, smoothieita, muita juomia, käsitöitä, kierrätysmateriaalista, koruja, koristeesineitä. Siinä ehkä ne tuoteideat. No lettien tekemistä, muuta, hiusmuotoilua voi tehdä sellaisessa myyntitapahtumassa, kynsihoitoa, voi tehdä siivouspalveluita, erilaisia juttuja. Koiran ulkoilutus oli se yksi ajatus siellä Jamali-yrityksessä. Mutta monenlaisia juttuja lapset on kokeillut. No sitten herää kysymys siitä, että miten Verohallinto suhtautuu näihin harjoitusyrityksiin, niin se on antanut meille ihan oman ohjeen yrityssankariin liittyen. Tämä on itsenäistä tulonhankkimistoimintaa, jota voidaan harjoittaa ilman varsinaisen yrityksen perustamista ja Y-tunnusta. Eli he myy tuotteita kertaluonteisissa tapahtumissa oikeille asiakkaille ja tarkoitus ei ole tavoitella voittoa, vaan antaa tähän yrittäjyyteen liittyviä tietoja ja taitoja. Ja se veroalainen tulo jää kuitenkin yleensä niin pieneksi, että ei ole, ja näille ei yleensä ole muita ansiotuloja, niin toiminnasta ei muodostu oppilaille verotettavaa tuloa. Ne rajat on sen verran korkeat. Mutta jos teitä kiinnostaa, voitte käydä tutustumassa tuohon Verohallinnon ohjeeseen. Tuossa on osoite, mistä se löytyy, niin siellä ihan virallisesti sitten voitte käydä toteamassa sen, että mitkä ne ohjeet on. Sitten vielä vinkki teille ennen kurssin aloittamista, niin meillä on tämmöinen ennakkomateriaali, noin 4 oppitunnin mittainen, jossa pääpaino on ryhmäyttämisellä. Eli tässä kun toimitaan tiimeissä, niin ne ryhmäyttämistehtävät ennen sitä tiimin muodostumista tai sitten siinä ihan aluksen tiimin muodostamisen jälkeen niin on hyvin tärkeitä. Eli siinä niin kun, jos siellä on esimerkiksi sellaisia ryhmiä tai tiimejä, joissa on ennalta tuntemattomia oppilaita ryhmässä keskenään, niin nämä ryhmäyttämisharjoitukset on kivoja. Niiden aikana oppii tuntemaan toisia ja ne luo semmoisen hauskan ja kivan ilmapiirin. Näistä me ollaan saatu tosi paljon hyvää palautetta. Nämä löytyy tuosta linkistä, mikä tässä materiaalissa on, mutta meidän siis nuorten nyt sivuilta. Yrityssankari ja ennakkomateriaalit kun laittaa, niin saatte ladattua sieltä tuollaisen PDF, missä nämä tehtävät on. Kannattaa ottaa käyttöön. Näitä voi käyttää muillakin oppitunneilla, jos tarvitsee ryhmäyttämismateriaaleja, niin nämä on hyviä siinä. Oikeastaan siinä oli kaikki, mitä mä ajattelin teille nyt tässä tallenteessa kertoa. Jos haluatte kysyä lisää ihan mistä vaan, aina voi olla yhteydessä minuun. Tuossa näkyy viimeisellä dialla mun yhteystiedot ja niihin meidän alueellisiin asiantuntijoihin, joiden yhteystiedot löytyy meidän kotisivuilta, eli www.nuortennyt.fi. Sieltä löytyy meidän kotisivut ja yhteystiedot osiosta löytyy kaikkien alueellisten asiantuntijoiden tiedot.
Kiitos kovasti ja hyvää kouluvuoden alkua teille kaikille ja kouluvuoden jatkoakin Yrityssankarin parissa.